Hienoa. Koiran karvaa sit suodattimen suojasuotimen alla, mutta hyvää huomenta. Tänään käydään totuttelemassa jalkoja paikallisella Alpe d'Huez'illä eli Nummistenmäessä muutaman vedon verran ja sitten Järvenpään pyöräilijöiden paikallinen viikoittainen tai 4 kertaa viikossa ajettava yhteislenkki tulee koukkaan mut kyytiin ja siellä on sovittu jonkinnäköistä vuorovetoa noin tunnin verran. Saa nähdä. Oli tarkoitus ottaa vetokin GoProlla, mutta se on kotona. Yksinäksi oli tortan vaareja. Mihin me pääsymaksu voits kuvitella? Ei pelkkä niinkö toi ovi maksu. No kai se on semmoinen. Se on tullut oikein Afrikassa ja se 3 € sisään. Eikö siellä ole joku alakerta? Yläkerrasta on ihan tarpeeksi. Moneen vuoteen käynyt Korson kuppilla, se kyllä on vähän siis. Tutkimus kun on tehty, että niin naiset et kuvaa tätä en mä kerro. Anna tulla. Anna tulla. Sami mielessä äkkiä. Ei, kertokaa että te tiedät. No, anna tulla nyt. Se oli sun juttu. Niin. Sä aloitit Tänne näin Kaima. Tänne näin. Mä luen sen sit ihan virallisesti, että se on niinku mun juttu. Missä se oli se? Se oli täällä Facebookissa hauska juttu. Onko Seppo kuulolla? Siis tutkimusten mukaan naiset, jotka hölkkeivät ilman rintaliivejä, saavat pidemmät rinnat. Osa miehistä on tutkimuksen jälkeen jättäneet kalsarit pois hölkätessään. Ja me on mietitty, että Jäpyssä on tuon triatloni niin suosittua, että onko se ehkä tämän tutkimustuloksen julkaisun jälkeistä intoa. Kyllä näin on. Onko tuloksia huomattavissa? 35 ja 2. Suoraan hölkkäämään, niin oikeeksi nyt on triatloni tommoseen niinku väliin. Noin. Kolme tuntia. Noin satku. Vähän reilu 3. Satku ajettu. Nummisten Alpe d'Huez'in vedot meni ihan ok. Vähän silleen, kun ei tässä hirveästi tullut kuvattua, niin lisätään tähän samaan videoon huominen 4, 5 PK-lenkki. Saa nähdä ketä on paikalla. Jos tulee vettä, ajetaan vähemmän. Jos paistaa aurinko, ajetaan enemmän. Simple as that. Moro!